Moikkelis! Lahtolan Tommi täältä Real Men's Playgroundilla ja tällä hetkellä ollaan Dragonissa Tampereella. Katsellaan, että millainen meininki täällä tällä hetkellä on meneillään ja minkä näköisiä cosplayaajia ja minkä näköisiä muita öklömönkiäisiä täällä nyt oikein on liikkeellä. Ollut tänään vähän huono sää tuolla ulkona. Sato tossa vähän matkan aikana ja paikan päälläkin, mutta nyt näytti vähän luontoäiti hellittävän tuolla. Ja eipä tässä, katsotaan nyt, että minkä näköistä porukkaa tätä löytyy. Ja tämä on mullekin nyt ihan ensimmäinen tämän tyylinen tapahtuma, missä on ollut mukana, niin tämä on aika mielenkiintoista ja jännää nähdä tätä sisäpuoleltakin, että miten tämä homma toimii. Eipä tässä muuta, että eteenpäin vaan päivässä. No, mä esitän tällaista omaluomaa faunihahmoa, mikä on mytologinen olento. No, tää on toinen kerta Dragonissa, että tää on toinen vuosi täällä. Siis täällä on tosi paljon ihmisiä, mutta täällä on kivaa. Kyllä siinä meni varmaan 50 yli tosi paljon, että karvat maksaa tosi paljon. Mun sisko on Alien Xenomorph elokuvista Alien ja mä olen James Cameronin Avatar-elokuvasta Navi. Kyllä. Koko ajan nousee mieliala enemmän ja enemmän. Me leijutaankin jossain tuolla korkeuksissa. Avatar-tyyppi. Oliko sä Nopekonissa? Joo. Mä muistan sut, olit siellä jossain Mä muistan sut myös. Joo. Kiva tavata. Jos tykkää tällaisesta, niin totta kai kun Suomessa niin harvoin näitä on, niin näihin täytyy päästä. Kyllä. Pitkän matkan takaakin matkustaa, että varmaan. Tähän on siis kesien kohokohta. Nimeltä Tommi Brander ja mä oon täällä pitämässä pelejä ja sitten sisäänheittämässä ihmisiä roolipelaamaan ja kertomassa, mitä tässä on kyse tässä hommassa. Mä oon täällä lähinnä näitä roolipelijuttuja tekemässä. Mä en muista Konin tapahtumista osaa paljon sanoa, kun ne on hirveästi keskittynyt niihin. Että meillä on täällä aikataulutettuja pelejä, joihin voi ilmoittautua. Sitten me pidetään ihmisille, esitellään roolipelaamista ihmisille, kun heitä kiinnostaa. Ja sen lisäksi tässä on näitä ympärillä näkyy useita paikkoja, missä myydään jotain roolipelejä. Täällä on suomalaisia pelejä, sitten amerikkalaisia indie-pelejä ja sitten on amerikkalaisia tämmöisiä vanhan koulukunnan pelejä. Tavallaan tuolla Simrack myy semmosia. Että täällä on siis roolipelimyyntiä ja roolipelipelautusta tällä sektorilla. Tänne voi kyllä tulla ja sitten me etsitään jostain joku peli kyllä sitten tämmöisellä meiningillä. Ja jos vaan on utelias, niin sittenkin voi tulla puoli tuntia tai vähän päälle luultavasti menee. Riippuu vähän pelistä. Tää mun hahmo on hahmo nimeltä Lenne ja pelistä Final Fantasy X2. Juuko Itsihara sarjasta XXX Holic. Se on sarjakuva. 5 vuotta. 5 vuotta harrastetaan, että mitä tää nyt joka vuosi vähintään 3 tapahtumassa, niin laskee siitä sitten. Kyllä niin kuin toiselle 10 menee. Kai se on tässä siis, no kun on vähän kotipiireissä, ei pysty olemaan ihan sitä mitä haluaa. Ja täällä on ihan kuka vaan ja kukaan ei katso sua oudosti, jos sä kokoudut ihan oot. No, mulla on aika lailla kierrätystuotteista tehty, että on vanhaa pitsiverhoa ja näitä näin, että ainoa mitä mä oon tähän ostanut oli tämä ja siihen meni noin 20, että on aika halvalla tehty tämä versio, mutta olisi vähän kalliimpi. No kyllä tääkin aika halvalla syntyi. Mä sain tämän kimonokankaan sain puoleen hintaan kangaskaupasta ja perukit löytyi valmiiksi kotoa ja kaikki on aika lailla tämmöistä omista tilkkuvarastoista ja
askarteluvarastoista löytynyt kaikkia osasia. Kyllä mä tätä muutama päivää väkersin. Eka piti hiukset kiinnittää tähän nutturaan ja sitten koristeet siihen. Ja koristeissa tietty kesti oma aikassa kun ne teki. Ja sitten piti liimata se tähän perukkiin ja odottaa, että se kuivuu. Ja säädätä se jotenkin, että se pysyy päässä vielä. Niin me ollaan menossa pukukisaan molemmat. Mä oon tuosta Dragon Age 2 Hawk, eli se päähenkilö. Siis mä onnistuin saamaan tän yllättävän metallin näköiseksi, mikä on hyvä asia, mutta tää on itse asiassa pahvia suurimmaksi osaksi koko asia. Se on päällystetty liisterillä ja gessolla ja hiottu metallin näköiseksi ja sitten lopuksi maalattu. Mä aloitin tän viime kuussa just kun Dragonin rupesin valmistautumaan siihen. Meni aika lailla se kuukausi töiden jälkeen himaa ja väsää kossia ja sit se oli siinä. Dragon Age 1 on itse asiassa mun yksi kaikkien aikojen lempipelejä. Mä olisin halunnut siitä tehdä jonkun, mutta siinä ei ole semmoista ikonista hahmoa. Niin tää kakkosen kansikuvan äijä on periaatteessa semmonen, minkä kaikki mahdollisesti tunnistaa ja muuta. Ja tää on niinku tavallaan mun tapa niinku näyttää myös sitä, miten mä tykkään siitä pelistä ja haluan olla niitä hahmoja siitä. Ei ole, olen kyllä cosplayannut jo aika monta vuotta. Vaihdellen teen pukuja ja joskus en ja joskus teen. Ja Dragonissa on käynyt ihan ensimmäisestä Dragonista lähtien. En ole osallistumassa kilpailuun, nyt katsotaan sitten ensi vuonna, jos johonkin pääsen. Joo, eli teillä on tässä tällainen pieni koju pystyssä, niin että pystyisi esimerkiksi ilmoittamaan, mitä tässä nyt on myynnissä? Joo, meillä on tuossa myynnissä lähinnä printtejä, ja jos sitten on tehty jostakin printeistä tämmöisiä pienempiä avaimenperiä, ja sitten on justiinsa erikokoisia printtejä. Kaverilla on vielä kirjamerkkejä myynnissä, että lähinnä tämmöistä käyttötavaraa ja sitten tämmöistä taidetavaraa, mitä voi laittaa vaikka omalle seinälle. Okei. Teillä on vähän aika vähän laidasta laitaankin vähän nämä teemat tässä vaihtelee. Joo, meillä on sekä lähinnä on fanitaidetta ja sitten on myös originaalia arttia, että vähän tosiaan vaihtelee. Okay. Eli ihan siis ihan oma tekemää on? Joo, kaikki on itse tehtyjä täysin. Joo, okay. Onko mennyt kauan aikaa näiden tekemiseen? Tuntikausia niin kuin yksittäisissäkin töissä, että on 6 tunnista 10 tuntia, 20 tuntia, siis ihan reilusti aikaa on mennyt näissä kaikissa kyllä varmasti. Onko tämä teidän ensimmäinen kerta, kun teillä on koju pystyssä, vai onko teillä ollut muissakin tapahtumissa? Tämä on mun ensimmäinen kerta. Kaverilla tämä on varmaan toinen kerta, mutta mulla tämä on ihan ensimmäinen kerta, kun mä oon myymässä. Onko mennyt myynniksi? Onko ollut tuottoa vielä? On kyllä yllättävän hyvin mennyt, että siihen nähdä mitä itse olin varautunut, niin on mennyt ehkä vähän eri tavalla mitä odotti, mutta on kuitenkin tullut saatua vähän kaupaksi joitakin tuotteita. Ketä tässä esitätte tällä asulla? No, tämähän on tuosta Legend of Zelda Skyward Swordista Linkin asu, että se on se päähenkilö siinä, jolla sitten seikkaillaan. No, onko siis varmaan ihan itse tehty asu? Joo, on. Alusta loppuun. No, esimerkiksi vaikka tämä kilpi vaikka, onko se mistä tehty? No, tää on pääasiassa tää on pelkästään puuta, että tähän on tehty sellainen tukirunko ja sit siinä on toimii tolleen noin niinku näytetään kameralla, jossa on niinku noin hienosti kaikkia. Sinne voi säilyä tavaraa. Joo. Sitten nämä koristeet tehty tästä softiksesta. Okei. Kauan tämän kilven tekemiseen meni aikaa? Ehkä tää on tämmönen nopeasti tehty, niin se on joku päivä, mikä tähän on mennyt. Onko paljon mennyt esimerkiksi budjetti tähän asuun? Se on jotain 50 seutua, että eniten tässä on ehkä maksanut kaikki tämmönen maali ja on niinku proppeihin mennyt tilpehööri. Mikä sai sut cosplayaamaan just Linkkiä, että onko pelien fani vai? Joo, mä innostuin siitä Skyward Swordista, että mä pelasin sen joskus jouluna läpi ja sitten tein niin nyt kesäksi sitten tämän puvun. Että... Onko tämä sun ensimmäinen tämän tyylinen tapahtuma vai onko aikaisemminkin? Ei ole. Mä oon ihan kokenut kävijä, että mä oon jo harrastanut tätä montakohan vuotta, 6 vuotta. Nyt sulla on ihan muitakin niin kuin asusteita tai hahmoja, mitä te Joo, on. Löytyy kaikki. Onko tältä vuodelta mitään erityistä tapahtumaa, mihin olet osallistumassa? Tai? Ei ole enää mitään sellaisia tapahtumia. Se oli se tavallaan päätapahtuma Animecon, se 9. taisi olla.
Tosta me viivahän Mitäs hahmoa sä tässä esität? Scarecrow. Okei. Onko Batmanista siis? Kyllä. Kyllä joo. Mitä tää materiaalina on käytetty? Siis tää on jonkun muovisysteemin ympärillä. Tähän on vaan rutosti jesaria. Okei. Entäs nää neulat tässä? Ne on sukkapuikkoja. Okei, aika luovaa käyttöä. Paljon toi on paljon maksanut varmaan. Ei tää on maksanut melkein mitään. Okei. Onko tää sun ensimmäinen konin tapahtuma? Ei. Onko, missä muilla on käyty? Trakon, Tsuki, Animecon ja joku, jota mä en muista. Okei. Mikä sua aina ohjaa aina näihin tapahtumiin aina? Mikä täällä on aina se, minkä takia tänne kannattaa tulla? Kun tulee jotain kavereita ympäri Suomea, jota ei näe ikinä muutoin. Okei. Onko nyt tänä vuonna onko täällä jotain erityistä, mitä tulet katsomaan? Mikä fiilis? Ihan hyvä fiilis. Nyt on tämän vuoden Dragoni ja meikäläisen ensimmäinen koni koettu. Sää oli alkupäivästä hieman synkempi, mutta kyllä se nyt tässä loppupäivään tässä lähtiessä nyt selkeni hieman ja eikä paikan päältä tyhjin käsinkään poistuttu. Katsellaan jos vaikka ensi vuonna vaikka uudestaan.